Etsivä Reponen, teillä on asiakas. Ohjatkaa hänet sisään, neiti Virkkunen. Neiti Lintula. Olkaa hyvä ja istukaa, neiti Lintula. Kiitoksia. Kertokaa toki tarinanne. Ja niin alkoi kadonneen Kaunokaisen mysteeri. Neiti Lintula kertoi minulle sisarestaan, kauniista Olivia Lintulasta, joka oli kadonnut 2 päivää sitten kävelyretkellä. Tyttö oli viimeksi nähty riitelevän poikaystävänsä, kaupungin kovimman gangsterin ja minun veriviholliseni, Rudolf Ruduksen kanssa, Ruduksen kantakapakassa. Rudus oli tunnetusti mustasukkainen ja väkivaltainen mies, varsinkin kun kyseessä olivat naisystävät. Kun kysyin neiti Lintulalta sisarensa tuntomerkkejä, hän kertoi Olivian olevan tumma, kaunis ja siro. Tytön kuvaus kiehtoi minua ja päätin, että... Otan keissin. Neiti Virkkunen, tuokaa takkini. Ja lähden pienelle ajelulle. Vai Ruduksen tyttöystävä? Mihin sinä vanha kettu itsesi nyt sotkit? Pohdin ajaessani kohti Ruduksen kantakapakkaa. Rudolf, pusuhuuli Rudus, oli jo vuosia ollut arkkiviholliseni. Olin saartanut hänet niin monesti, mutta aina se rottalivahti jostain raosta pakoon. Ja nyt olin pestautunut pelastamaan hänen tyttöystävänsä. En ymmärtänyt, mikä siinä tytössä kiehtoi, mutta hänen sisarensa kuvaus Oliviasta sai sydämeni pamppailemaan. Toivoin vain, etten ollut haukannut liian suurta palaa sekaantuessani Olivian ja Rudolfin välille. Saisiko tarjota neidolle juomaan? Kysy kysyttäväsi, kyttä. Äläkä esitä muuta. Pidän suorapuheisista naisista. Olet kaunis pelibaarilintu. Laulaisiko minulle, mitä täällä tapahtui toissapäivänä Rudolf Ruduksen ja hänen heilansa välillä? Ai se lumpuu, ei? Se jätti Ruduksen, mutta siitäpä Ruduspoika ei pitänyt. Sanovat, että hän on tehnyt tytölle jotain. Miksi et käy kysymässä häneltä itseltään? Rudus istuu tuolla. Totta tosiaan, siellä istuivat Rudus ja jengi. Samat tarpinaamat ja koukkunenät heittämässä korttia. Lintuseni lauloi minusta, ja Rudus jengeineen aikoi paeta. Et luista näin helpolla, nilkki, ajattelin ja seurasin heitä. Voit juosta, mutta et piiloutua, konna. Vamo, hei! Se kyttä seuraa meitä. Karistetaan se.
Renkaat kirskuivat ja kumi paloi. Kuuma taka-ajo johti meidät kohti Ruduksen salaista päämajaa. Annoin ryökäleiden ymmärtää, että he olivat karistaneet minut, mutta piilotin autoni kulman taakse ja seurasin heitä. sinivuokkoja. Nähdään myöhemmin, muru. Rudus livahti käsistäni jälleen, mutta vielä hänet nappaan. Toisaalta kadonneen Kaunokaisen mysteeri päättyi hyvin. Taas yksi keissi ratkaistu ala etsivä Reponen. Neiti Lintula oli tyytyväinen. Molemmat neiti Lintulat. Hyvä kettu.